Meillä on vaan kaksi paikkaa auto, vittu. Ässä. Mitkä on matkaa uusi, tulkaa hakemaan. No eikö tää on hyvä auto, tässä on vitu hyvät handlingit. Kato, tässä on yksi tyyppi. Tosta. Noin. Turhaan tultiin se. Tosta mä kuulin ton räjähdyksen. Ajettiin vaan jotain vitu lasta päin, ihan vitu kovaa. Karhu löydäks. Laita kiinni. Näitsä ku se räjähti? Kyllä jäi käyntiin täällä. Jäikö? No nyt muuten... Vittu! Oi vittu! A2 näin vilaukselta kopterin menossa sinne päin, missä nähtiin viimeksi. Tuu vammanen paikalle, niin kun piti vittu kylmää. Vittu mikään muu. Noniin, on tullut heijäreitä vittu. Millä kohtaa tätä lähtee menee? Kääntyy sändy. Omo. Ei kyllä tällä mörröllä tätä ikinä. Siitä niin. Tiputin ne sillalta alas. Aha. Miltä sillalta? Tosta sändy sillalta. Joo, jatkaa. Mitä vittu? Ajoin kahden yli. En minäkään näe. Yksi tippu!